Molemmat pojat ovat eipä syntymäpäivillä ole kuin pari päivää eroa tammikuussa siis siellä sitten tähtimerkkeistä, että tässä ihan mene sanomaan kumpi on kumma, ei muista niitä tai mitään puolta. No sen varmasti monet muut muistavat. Ja Vuorisellahan on varsin kova istut, niin kuin tuo oikea, joka tärähti, mutta se meni hieman niin kuin kaarista ja kehätuomari huomasi olisi, kun hän tarkoittaa, että se meni hieman korvalliselle siihen poskeen, se minustakin tärähti. Hyvä yritys joka tapauksessa Hankalta. Hieman toista minuuttia nyt ensimmäistä erää. Meksikolainen on joutunut joka tapauksessa perääntymään ja Vuorisella on aivan selvä tarkoitus mennä lähelle ja siitä sitten iskeä sopivalta etäisyydeltä. Hänen on pakkokin tehdä se, kun vastustaja on tuollainen pitkä kätinen. Hän on meksikolaiseksi aivan erityinen mies, kun yleisesti keläiset ovat. Hän ovat tuollaisia rajoja päällekävijöitä, mutta tämä näyttää olevan tekniikkanyrkkeilijä, joka on sikäli hankala, että Vuorisella tahtoo olla enemmän vaikeuksia tuollaisen taitavan miehen kanssa kuin sellaisen, joka lähtee reiluun iskujen vaihtoon. 2 minuuttia kulunut ensimmäistä erää ja Vuorinen tehnyt aloitteita. Meksikolainen lyö kyllä vastaiskuja, mutta ne menevät Vuorisen kyynärpäihin ja suojauksiin. Ei Hantala tässä ainakaan mitään hätää ole päinvastoin. Sitä hätää tulee ehkä meksikolaiselle ainakin tämän perusteella, mutta Vuorisen vasen meni ehkä hieman käsineen syrjällä. Kehätuomari tuntuu pitävän suomalaista kovin tarkasti silmällä tämä tunisialainen Adala. Ja viimeinen puoli minuuttia ensimmäistä erää alkaa nyt. Muistetaan sitten, kun kotona katsellaan tätä ottelua myöskin se, että amatöörinyrkkeilyssä pisteitä tuovat ainoastaan puhtaat sääntöjen mukaiset osumat ja niiden lukumäärä ratkaisee, ei suinkaan kovuus. Kenellä on enemmän osumia, se saa erävoiton. Erää voi tietysti päättyä myöskin tasoihin. Näin meikäläisittäin katsellen Vuorinen kyllä tässä on hienoisessa johdossa. En tiedä mitä sanovat sitten tämä varsinaiset arvot. Tuomari tähän päättyi tämä ensimmäinen erä ja se meni Vuoriselta aika mukavasti ja katsotaan sitten mitä tuolta kulmasta kuuluu. Ihan rentona, älä parkoa noin just. Hengitä syvää. Pidä aloitteita kaverille. Ihan saman tapaan. Mutta sä oot nopeampi kuin kaveri. Älä rupee kaverin tahtiin. Pistä paremmaksi. Okei? Hyvä. Joo. Oikealla puolella. Näin sanoi Esko Pallaspuro, joka on Vuorisen kulmassa valmentajana yhdessä Matti Hietasen kanssa. Pane paremmaksi, olet nopeampi ja niin edespäin, kuulitte toivottavasti. Vasen oikein ja kato mihin lyöt. Vasen oikein. Mitä pari kertaa sitä. Ja näin lähdetään toiseen erään. Hannu Vuorisella on tilillään Suomen mestaruuksia vuodelta 83 ja 84. Hän on myöskin tämän vuoden pohjoismainen mestari ja sitten pojalla on 10 maaottelua. Helsinkiläinen autonkuljettaja, joka edustaa Helsingin Tarmoa, josta on lähtenyt monia suuruuksia ja maaottelumiehiä ja mestareita Eevis Askista noin aakkoisjärjestyksessä lähtien. Ja olipa yhteen aikaan sotien jälkeen maajoukkueessakin varsin paljon Tarmon miehiä. Henkilökohtainen valmentaja Ilmo Lindqvist oli myöskin Suomen mestari ja maaottelu miesedustusyrkkeilijä. Vuorinen oli pitkään Joni Nymanin varjossa tuossa 63,5 kilon sarjassa, mutta viime vuonna hän sitten käänsi tilanteen edukseen ja niin Nyman onkin vaihtanut sarjaa ja Nyman ottelee 67 kiloisissa ja nämä kaksi nyt ovat näitä meidän toivepoikiamme näissä kisoissa. Jarmo Eskelinen hän on vielä mukana, Joni Nyman ottelee tänään myöskin. Eskelisellä on ottelu puertoricolaista Jose Molinaa vastaan torstaina. Hannun iskussa on selvästi tehoa. Meksikolainen syömään suoria, mutta tuosta nyt on kyllä se vaara, että vaikka tietenkin hän yrittää iskeä tuon suoraan sillä tavalla, että se ei mene käsineen syrjälle. Siinä on Vuorista ennenkin huomauteltu juuri, että isku on sillä tavalla
oikean ja virheellisen rajamailla, että jotkut kehätuomarit kiinnittävät siihen huomiota, mutta kyllä tässä nyt meni meksikolaisellekin tuo vasen meni aivan selvästi sisäpuolella taas, että tunisialainen ei taas sitä nähnyt. No, koitetaan katsoa mahdollisimman puolueettomasti tietenkin tätä ottelua ja itse kukin voitte siellä päätellä nyt kun viimeinen minuutti alkaa toista erää, että kuinka tässä menee. Meksikolaisilla on ollut olympiamenestystä ainoastaan vuonna 1968, kun heillä oli kisat Meksikon Cityssä. Siellä tuli 2 kultamitalia, 51 kilon sarjassa Ricardo Delgado ja 57 kiloissa Antonio Rolda. Suomen viimeistä olympiamitalistahan on kulunut aika jo 12 vuotta, sen toi Reima Virtanen Münchenistä hopeana. No sieltä nyt tulee Armotta Vuoriselle tässä toisessa erässä varoitus. Ei tule mitään, yleisökin puuaa. Nimittäin sen mielestä tuollainen koukkulyönti niin menee aivan oikein, että valitettavasti tässä nyt kävi näin ja tämä erä menee kyllä ilmeisesti sitten juuri tästä syystä meksikolaisille. Kaikki arvostelutuomarit on kyllä pakko ottaa kehätuomarin varoitusta huomioon, mikäli hän katsoo sen aiheettomaksi ja arvostelutuomari voi myöskin omassa pöytäkirjassaan taas antaa varoituksen sen kehätuomarista. Toivottavasti nyt avustajat tuossa väliajalla sanovat Vuoriselle, että pidä nyt se käsi sen kinnas oikeassa asennossa, että tässä ei tule enää toista varoitusta, sillä silloin menee voitto ilman muuta. Antalla on tietenkin mahdollisuus lyödä vastustaja lattia ja päättää ottelu ennen aikaa, kyllä hänellä siihenkin on mahdollisuuksia. Ja näin päättyi toinen erä ja tämä tuon varoituksen ansiosta Meksikolla. Ei koukkuja oikeita. Jos sä haluat hävitä, niin lyö niitä. Okei? Okay? Suora! Amigo, tira más izquierda y tú derecha con el centro. Siinä vähän sitten espanjan kieltä Meksikon pojalle. Sitä nyt ei kovin moni pysty tässä tulkitsemaan, mutta kohta mennään varmasti Vuorisen kurkkaan takaisin. Ahora todo, tú eres el primero. Hasta ahora él era. Ya no. Tienes el último asalto en tu vida. Sobre él. Sobre él. Ja tästä hidastettuna toisen erän tilannetta. Tuosta meni kyllä korvallisen puolelle tuo Vuorisen oikea. Niin kuin Pallas Pro siellä sanoi, että älä lyö noita oikeita koukkuja, jos sinä haluat hävitä. Nyt tähdetään tähän jännittävään kolmanteen erään, joka sitten ratkaisee. Ja Meksikohan on kyllä huomattava nyrkkeilymaa, ei sitä suinkaan soi aliarvioida sen, vaikka vähän näitä amatöörinyrkkeilijöitä en pidäkään nyt niin ihmeellisinä. Mutta heillä on ammattilaisten maailmanmestari tehty. On parhaillaan tälläkin hetkellä Gabriel Bernal 50 tai Kärpäs-sarjassa ja Lope Pintor Kääpiö-sarjassa, että kyllä heillähän on tuhansia nyrkkeilijöitä, mistä valita, että ei ole materiaalista puutetta niin kuin meillä tahtoo. No niin, nyt katsotaan sitten, kuinka Vuorisen marssi eteenpäin päättyy, mutta nyt tuli vähän paha tilanne tuolla kulmassa. Antta tulee kuitenkin väkisin pois. Meksikolainen ilmeisesti innostui tuossa, kun vastustaja sai varoituksen ja hän lyö kyllä ja varmasti annettiin myöskin ohjeet kulmasta, että nyt täytyy lyöntejä lisätä. Ja hän on tässä kolmannen erän alussa kyllä pitänyt vauhtia. Kehätuomari huomauttaa sinne kolmaukseen, että avustaja on vähän liiankin suulas siellä. Toinen minuutti menossa. Kyllä meksikolainen Octavio Robles myös kestää iskuja, nimittäin hän on saanut Vuoriselta aika kovia tälle ja nyt Vuorinen vaan valitettavasti joutuu ajattelemaan tuossa, että hän parhaalla aseellaan oikeallaan hän ei uskalla ehkä lyödä, kun täytyy muistaa se, että siitä ei nyt tule huomautusta. Eihän tämä mitään koulunyrkkeilyä tietenkään tämä olympiakehän otteleminen ole. Nämä pitäisi kaikki tietää muutenkin ja kyllä Vuorinen ne tietenkin tietää, mutta nämä tulkinnat ovat aina hieman sellaisia kuin ne nyt ovat. Toivotaan kuitenkin vielä tässä, kun viimeinen minuutti alkaa. On täällä tapahtunut monta kertaa aikaisemminkin, että tuomiot ovat olleet aivan toisenlaisia kuin mitä ne ovat näyttäneet täältä kuvaruudusta, mistä minäkin tätä ottelua katselen. Ja sitten vielä 50 sekuntia Vuorinen yrittää tietenkin parhaansa. Siitä ei ole epäilystäkään.
Mutta taitava meksikolainen, poikkeuksellinen heidän joukkueestaan, aivan erilainen liikkuva tyyppi. Ilmeisesti Vuorinen odotti tuollaista iskukonetta, kuten heikäläiset aina ovat olleet. Vasen koukku menee perille ja viimeiset sekunnit kuvaruudun oikeassa alakulmassa pyörivät. Ja ottelu päättynyt. Yleensä taputtaa. Kyllä tämä hyvä ja vauhdikas ottelu oli ja katsotaan nyt sitten vielä tuo tuomarien ratkaisu, mikä se tulee olemaan. Tässä Octavio Robles, Meksiko, tämän näköinen mies on ilman päänsuojusta. Totinen poika tuolta Yhdysvaltain etelärajan takaa ja tässä sitten Helsingin Tarmon ja Helsingin oma poika Hannu Hantta Vuorinen, pitkästä aikaa helsinkiläisyrkkeli olympiakehässä ja hieman miettelijältä Hannu vaikuttaa. Hän ei ole tyytyväinen ottelun lopputulokseen tai otteluun ehkä yleensä, mutta toivotaan kuitenkin niin kauan, kun tässä ei ole mitään vielä kuuluteltu, niin sitten niin kauan tässä meilläkin on toivoa ja nyt paperit tulevat kuuluttajalle ja nyt tulee myöskin tuo tuomio aivan välittömästi. Ladies and gentlemen, winner on points pisteillä. Meksiko aina voitti 3-2, sininen kulma 3-2, kyllä oli huonoa tuuria nyt Hannu Vuorisella kieltämättä tässä, että 3 tuomaria piti häntä voittajana, ne ovat pisteet ovat 58-59, sitten on 60-56 on yksi saanut Vuoriselle, yhdellä on 59-59, sitten 58-59 ja sitten 59-58, tuolla kakkostuomarilla oli todella 4 pisteen voitto Vuoriselle. Kyllä nyt olisi saanut käydä toisinkin päin, mutta ei voi mitään. Meksikolainen jatkaa. Emme nyt Nymanin ottelun puolelle. Ja sininen kulma Stefan Sjöstrand, Ruotsi, Sverige. Nyt tulee karkuunjuoksumatsi. Nyt tulee karkuunjuoksumatsi. Avustaja Pyhästä ensimmäisenä. Paikka tulee sitten. Nätisti vaan, Hannu, paikka tulee itsestään. Paikka tulee. Hannu oikeeta kevyesti.
joutuu lyömään. Ei sitä oteta sun vyötärön mukaan. Rollaa, Hannu! Rauhallisesti, Hannu. Paikka tulee tarjottimella. Vasen pelaa, Hannu! Hyvä! Rennosti, Hankka! Astu eteen kulmaan, ota kulmaan. Avustajat kierrästä toinen erä. Rauhallisesti, Hannu. Paikka tulee. Paikka tulee. Ansaittu vaset suoraan. Kulmaan, Hannu, ota kulmaan. Hatta vasemmalta oikein. Heitä vaan, heitä vaan. Rennosti, Hannu. Kulmaan, Hannu, ota pääty pois. Kierrä vastaan, älä päästä pois. Herkästi sieltä vastaan. Suorilla, suorilla. Vastaan. Pidä vaan köysissä siinä koko ajan, älä päästä keskelle. Nostahan sitä! Viljusta! Aina nörtteile vaan. Herkästi, Hannu! Ansaittu suoria. Anna tuolla vaan kysyä. Annu rauhaa.
paikka tulee. Kun... Avustajat kehästä 3. erä. Antta suoriin vaan. Ei tää Antta vasenta vaan. Kierrä vastaan vaan, aja nurkkaan. Ota nurkkaan, kierrä vastaan. Annu oikein suoraan. Kierrä vastaan, ei liian alas. Antti suori vaan, kierrä vastaan. Pidä siellä. Lähde pois tää suuresta.